Koirien paskojen kerääminen. Koirien paskojen kerääminen. Oi. Mikään ei arvosta niin paljon, kun sä tuut aamulla. Sulla on sun hienot valkoiset uudet kengät ostettu Lidlistä. Sä tuut siitä, tuut ihan niinku valmiina valottaa maailmaa. Ja sit sä astut. Sit kulu. Joo, semmonen. Mie puolikkaan. Da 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 du du da. Tervetuloa uudet miehen puolikkaat jakson pariin. Meitä on täällä tänään pari. Kainalaisen Markku, Vikanala Arkku ja vieressä istuu Niko Novainen, a.k.a. Eggman, eli munamies. Eggman. Minä olen munamies. Minä olen munamies. Minä olen Sigma. Minä... Ja tänään meillä on erittäin kiva aihe. Aihe, josta ollaan tehty jo jakso 1 ja jakso 2. Ja koska kaikki hyvät jutut loppuu trickles, ei kun mikä, kolmanteen... Maailmansotaan tässä tapauksessa, niin asioita, mistä ei puhuta tarpeeksi, part 3. Tun, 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 tun. Ja tosi moni on tullut kysymään, että voitteko puhua tästä aiheesta tai tästä ei puhuta tarpeeksi, tosta ei olla puhuttu ollenkaan, niin me annettiin teille vapaat kädet laittaa, että mistä pitäisi puhua enemmän. Kyllä, eli te saitte päättää niin kuin kaikki meidän edellisetkin jaksot, mistä me täällä puhutaan ja mistä ei puhuta tarpeeksi. Ja tässä tapauksessa ja tämän jakson aiheena on siis, mistä ei puhuta tarpeeksi, part 3. Ja tänään puhutaan niistä aiheista, mitä te olette meille laittanut. Mun mielestä siitä ei puhuta tarpeeksi, että on ihmisiä, jotka pistää maidon ennen muroja. Mitä? Ootko tyyppi, joka laittaa aika maidon ja sit murot? Mä laitan aika murot ja sit... Sit vasta. Jos se on ollut palkkapäivä maidon, niin. Mutta jos se ei ollut, niin vettä. Jos se on palkkapäivä, niin murot menee kuivin vaan. Mä syljät sen. Joo, syljät ne märäks. Joo, silleen, mä tein ne märäks. Yeah. Se on vaan se meitsi-efekti. Niin, se on joka aamu murot märäks. Mut joo, entäs ketsupilla, oot sä silleen, että sä vedät silleen tälle edestä, niin kuin joka paikka vaan, että sä teet sen kivan pienen kasan siihen reunaan. Se vähän riippuu, mitä mä syön. Okei. Okay. Mut jos mulla on ranui, niin se on se kasa. Se on kasa, ei tälleen joka ei. Paikka. Mut jos mä syön perunamuusiin ja vaikka uunilenkkiin, niin sit se on vähän niinku... Ai sitä vanhaa kunnon uunikyrsää. Uunikyrsää! Teet sä uunikyrsää aina legendaarisesta makkarasta, joka luokitellaan leivokseksi nykyään, koska siinä on niin vähän lihaa, jos ollenkaan. Eli HK on bleu, HK on sininen, eli se kunno. Mä en oo hetken itseasiassa tehnyt, mut HK on bleu. Se on. Se on jauhomakkara. Se on ikävä kyllä, se on hyvää, vaikka se nyt tehdäänkin siitä varmaan kaikesta silpusta, mikä siellä tehtaan sitten lattialla lastalla hyi, vedetään helvetti. Sille, että saadaan ne makkarat. Niin kyllä se joskus silloin tällöin mulla saattaa tulla semmonen hirveä hinku, että mun on pakko saada makkaraa. Näit sä muuten, tossa tuli mieleen, kun se joku nainen oli ostanut K-kaupasta suklaalevyn. Joo. Ja se oli ollut ihan tämän matoin. Mä näin sen... otsikon, mutta mä en sen enempää hypännyt siihen. Eli mikä siellä oli, suklaalevy, missä oli jotain matoa? Se osti suklaalevy, ja just ennen kuin se oli alkamassa syömään sitä, nam nam nam. Oliko suomilevy? Mä en muista mikä levy se oli, no joo. Mut Suomessa myytävä suklaalevy. Okay. Niin siellä meni siis matoja vai toukkia vai mitä ne on semmosia. Ei käy sitä yhtä tai kahta, vaan koko perhe. Oliko ne elos? Joo. Älä? Joo. No pitääks ottaa sille vähän lisää protskuun? Lisää protskuun? Niin, no joo. Jossain vaiheessa me tässä yritetty jo muutenkin. Jotain sirkkaleipää ja muuta tuolla kaupassa kävi, mutta eihän se oikein sitten niinku ottanut alle ja ne ei vissiin oikein lähtenyt. Eli ne kaikki maailmanhallitsijat, ne liskoihmiset yrittää meitä nyt pikkuhiljaa alkaa tälleen, että me syödään samaa ruokaa kuin nekin on syönyt jo tässä tuhansia vuosia. Eli ötököitä ja matoja. Liskoihmisestä puheolle, eilen oli kunnon salaliittoteoriat siis. Tulilla, Jodelissa. Okay. Joo, kyllä, olen aktiivinen Jodelin lukija. Jodeli. Vaikka mulla sinne permabännit on, niin joo. Ai olla feikki käyttiksellä siellä. Feikki käyttis. Niin eilen tuli Iltalehti artikkeli, että Helsingissä haisee paska. Niin joo, tänkin mä näin. Mikä homma? Joo, ja sit mä menin Lauttasaari ryhmään ja jengi oli tälleen, että Otavan tiellä haistoin, Lauttasaaren tiellä ei haissu. Ja niinku, että ihan niinku lähialueella on haissut paska. Ja mä en oo haistanut mitään, niin sit Jodelissa oli salaliittoteoria. Joo. Että ne, jotka otti rokotteet, haisee. Haistaa. Ei niin, että ne, jotka otti rokotteet, haisee paskalle. No siis ei varmaan. Joo, wow. Mut sitä ei tiedetty, mistä se haju tuli. Ja eli niinku paskahaju ei saatu, ei tiedetty, mistä se lähti. Sitä ei tiedetty. Mulla on tähän oma teoria. Okei. Okay. Mitä jos... Joo.
jengi alkanut puhua niin paljon paskaa, että se on alkanut haisee. Niin. Ja joissain kaupunginalueilla puhutaan enemmän paskaa kuin toisiin, niin sit siellä se haisee enemmän. Siis se voi olla hyvin mahdollista. Eli paskan puhuminen. Tai hei, mun toinen teoria. Tää ei oo yhtä niinku diippi, mutta joka kevät, kun lumet sulaa ja sieltä lumen alta paljastuu se teidän rakkaan turren tai murren pieni jätös, niin se alkaa sieltä niinku kukkimaan ja tuoksumaan sitten sieltä lumealta, kun se sulaa. No jo, siis joo, mutta se haju oli kuulemma ollut semmonen kemikaalinen ja semmonen palanut kumi ja kemikaali. Ala. Ilmeisesti, joo, mikä oli haissu. Ja sitten jengi oli, että se on se Venäjä nyt pistää niitä kaasuja tänne Helsingin Lauttasaareen. Eli ja Venäjä hybridi vaikuttaa, ne on tuolla rajalla piereskeleet. Putte kävi pieras. Niin, ne on kaikki siellä jonossa piereskeleet. Ja sitten siellä on semmoinen iso tuuleti, joka työntää sitä paskahajua tänne. Joo, ja hauskit oli se, että kun jengi oli, että Helsinki ei taaskaan tee mitään, niin mitä vittua me mitä tässä voisi tehdä? En mä tiedä, jotain. Ottaa jonkun ison imurin ja imee se haju vaan. Tai sitten ajaa helikopterille jätti ilman raikastimelle. Tuolla yllä, ja sit aina ruikuttaa sieltä silleen tsch. Tää niinku täällä jengi elää niin kuplassa. Miten, miksi tätä hajulle ei tehdä mitään? Mitä me voidaan tehdä? Mitä se esim. Keskiajalla, kun jengi heitti niinku paskoja ja oksennuksia ja ripuleita suoraan sieltä ikkunasta vaan siihen kadulle. Siis perusirkku. Niin se oli joka päivä haisi paskaa aamusta iltaan. Ei jengi valittanut. Meistä on tullut ehkä vaan liian niinku, ollaan totuttu liian hyvää. Mutta tämä nyt meni vähän liian paskan puhumiseksi, niin tosiaan aiheita, mistä teidän mielestä ei puhuta ehkä tarpeeksi. Ja niin. Täällä on ihan ensimmäisenä tämmöinen ilmiö kuin somekiusaaminen. Stop kiusaamiselle, ketä ei saa kiusata. Ketä ei saa kiusata, stop kiusaamiselle, eikä minä olen Juhani Sigma. Eikä syrjii, mutta joo kyllä, kiusaaminen oli se sitten somessa tai ihan tässä elävässä elämässä. Niin se on aina väärin, ei ole oikein ketään kiusata, ja se kertoo yleensä enemmän siitä kiusaajasta kuin sitä kiusatusta. Se on jotenkin se on, joku yrittää pönkittää sillä omaa oloaan. Jotkut ihmiset, meilläkin on töissä yksi tyyppi, joka aina siellä vaihtuu, sille tulee aina joku uusi kaveri sinne, ja silloin aina olla pakko joku tyyppi, ketä se kyykyttää. Että aina okay. Yksi tyyppi, että se aina ottaa eri kohteen. Kaikille muille se on tosi mukavaa ja kaikkea tälle, mutta sillä on pakko olla aina yksi tyyppi, kelle se on tosi Siis toi on niin rasittavaa ja jengi ei niinku ehkä tajuu sitä, että somekiusaaminen on melkein jopa, no en mä tiedä onko ne verrattavissa, mutta se on niinku pahempi. Joo. Tavallaan kuin se, että joku vittuilee sulle tuolla ulkona. Niin, et päin naamaa sentään. Mutta sama aika, niin, mutta jengi on silleen, että kun tämä tapahtuu somessa, niin ei tämä ole niin vakavaa, niin, ei tämä vaikuta kehenkään. Niin, että se, siinä on se vanha vitsi, että kiusaaja voi unohtaa, mutta kiusattu ei välttämättä unohda koskaan. Nimenomaan. Silleen, että sen, vaikka sä oot sitten se joku Arnold 6969 nimimerkillä, ei kuvaa liittynyt viikko sitten, ja sä haluut vaan sanoa jotain ilkeetä, niin en mä tiedä, niin. Tapahtuisiko somekiusaamista niin paljon, jos kaikkien olisi ihan pakko laittaa se oma nimimerkki? Ei välttämättä, se on vähän sama kuin, että sanoisiko kaikki ihan sitä, mitä sylki suuhun tuosi, jos sä joutuisit tatuoimaan kaikki sun ihos, ne sanat, mitä sanot. Damn, toi on paha, mitäköhän sitä on tullut sanottua? Mä oisin jo ihan täynnä. Ihan pikimusta vaan. Ihan musta. No mut joo, somekiusaaminen, se on vakava asia. Siihen pitäisi puuttua ja mulle ei ole idiksi heittää, miten somekiusaamista voisi ehkäistä, koska sä et voi pakottaa just ketään laittaa omaa nimeä. Ei voi pakottaa ja se on varmaan semmoinen asia, jota tulee aina olemaan, ellei tulla tässä valvomaan jo mennä tekoälyllä siihen asti, että pystytään jo lukemaan meidän ajatuksia ennen kuin me edes ollaan ajateltu niitä. Ei voida. Et ihmiset sanoo mitä sanoo ja sen kanssa pitää elää. Et ei vaan pidä välittää niin tyhmältä kuin se tuntuu tai on, niin ei vaan pidä välittää. Mutta voiko ton jutun vaan sysää sivuun silleen, että no mut netti on aina ollut netti. Et älä käytä sit nettiä, jos sua ei, no ei, periaatteessa netille tunteita ja netti ei unohda. Et jos me jotain, se on hyvä alusta, joka on tullut auttamaan meitä ihmiskuntaa ja ihmisiä täällä maailmassa. Sitä voi käyttää niin kuin hyvään tai pahaan, niin kuin mitä tahansa asiaa. Niin mielellään jaetaan rakkautta, iloa ja lämpöä ja hauskuutta ja komediaa ja huumoria siellä somessa. Ja
tietenkin myös unohtamatta opetusta ja asioita, joita ihmisten pitäisi oppia mahdollisimman ehkä aikaisin. Ootko sä koskaan trollannut netissä? Vähän semmoinen troll. Mä en ole semmoinen tyyppi, että mä joskus kommentit on mennyt mulle kyllä niin kuin silleen, että menee iho alle ja tälleen. Ootko sä ollut siellä, sä oot tyhmä? Ei kun sä oot. Ja sit, jos sä oot ite omalla nimimerkillä, omalla kuvalla ja sit sä taistelet jonkun anonyymin kai, jolla ei ole mitään kuvaa tälleen, niin se on vähän niinku, sä et voi kuin häviä siinä. Mä en oo se tyyppi, joka ei pysty sit unohtamaan, että mä herään aamulla kommentoimaan johonkin. Tai mä en oo Facebookissa ollut moneen vuoteen ja tälleen, että siellä mä ensimmäinen kuullut, että ihmiset paljon taistelee. Joo, mutta Facebookissa siellä on niin paljon anonyymejä. Niin, no joo, siellä jengi taistelee niinku omilla kasvoilla, omalla nimellä. Joka on tietysti ihan hyvä. No mutta joo, somekiusaaminen on väärin. Se on väärin ja sitä ei saisi tapahtua eikä tehdä, mutta edes minä ja Nova ei pystytä sitä täysin poistamaan tältä maailmasta. Jos tämä kiusaaminen ei ala loppuun, mä teen asialle jotain. Niin, ja mä teen kanssa. Ja älkää pakottako mua puuttumaan asiaan. Joo, koska meidän puuttuminen on se, että me ammutaan vaan täältä toinen toistaan hauskempia videoita teille sinne naurettavaksi. Ja nyt meitä varmaan aletaan kiusaamaan tuolla kommenteissa. Niin, eli me ei edes välitetä. Mua haittaa. Me ollaan ihan semmoinen, me edes vaan kimpoo kaikki pahat sanat ja luodit. Niin me otetaan nyt se luoti ja me ollaan meitä saa kiusaa. Se on ihan ok. Asioita, joista ei puhuta tarpeeksi, ulkonäköpaineet. Niin. No, mullahan ei ole ikinä mitään semmoisia paineita ollut, kun mä oon tän näköinen, kun mä oon, eli ruma. Mä oon kateellinen. Minun mielestäni sisin on tärkeintä ihmisessä. Niin. Ja, miten se nyt liittyy tähän yhtään millään? Niin, ulkonäköpaineet, joo, kyllä, somessa niitä on. Kaikki on niin kauniita, kaikki on niin komeita, kaikilla menee niin hyvin. Kaikki elämä on parempaa kuin sun elämä, niin ainakin some saa sen tuntemaan niin, ja jos sä hyppäät siihen peliin ja meet syvälle, niin sä voit hukkua sinne. Joo, se on totta. Koet sä, että sulla olisi joskus ollut ulkonäköpaineita? No joo, kai sitä voisi vielä vähän komeampi olla, mutta mä varmasti verrannut omaa elämääni. Jonkun toisen elämää ja ollut silleen, että miksi mulle? Miksi mä en miksi saa? Mulle ei ole noin iso kikkeli? Miksi mulle ei ole niin pieniä kiveksiä? Pieniä? Niin, että sä haluaisit, että... Mä haluaisin pienemmän. Äijä ei auta yhtään tää juttu, että... Ei. Että tää ei ole vertaistukea, tää ei ole vaan flex on tämä. Okei, okay. No mutta se on... No mä toivoisin, että mulla olisi pienempi muna, mä olisin komeampi ei, ja pienemmät pallit ja... Että noin, se riittäisi niinku kaikille teille. No pitäis olla, mä oon nyt jo sen ikäinen, että mun on niinku... Pakko olla nyt tyytyväinen siihen, mitä mä oon ja mitä mulle on annettu, että mun on pakko sit vaan niinku juhlistaa niitä asioita. Ja silleen aina pitää ymmärtää se, että aina joku on parempi sua, aina löytyy maailmasta joku, joka on jossain parempi kuin sinä, mutta ei se tarkoita sitä, että sä et vois elää sun omaa elämää juuri sellaisena kuin sä haluat ja sun näköistä ja hyvää ja hyvää elämää. Niin. Siis se on niin surullinen trendi, niin kuin varsinkin TikTokissa, kun on se, että jos voittaisin lotossa, en kertoisi kellekään, mutta siitä olisi merkkejä. Niin, huomasi niin kuin ehkä naisilla vähän enemmän TikTokissa, että niillä oli heti jotain, mitä ne niin kuin poistaisi niiden naamasta tai pienentäisi nenää tai pienentäisi korvia. Kauneusihanteet on pahoja. Tai se oli vaan surullista nähdä, että niin kuin oli niin monta ihmistä, jotka ne ei ole vaan tyytyväisiä millään tasolla. Niin, nykyään kun voi kaikkea leikkaa ja liimaa nykyään naamassakin, että voi tänne laittaa täytteitä, leukaa täytteitä, tuot imeä tätä pussia pois. Ei se pitää liikuttaa naamaa. Niin, laittaa ove hiukset päähän, että joo, kyllä mäkin voisin haluaa isommat korvat. Mulla on tosi pienet korvat, kuka ikinä. Sitten korvat tähän muutet. Niin, kun mä sanoin, että mulla on pienet korvat, niin näin ei ole muuta aika pienet korvat. Mutta ei haluaisi olla niinku pelkkänä korvana. Mä haluaisin olla pelkkänä korvana, mutta onneksi korvat ja nenä on kuulemma sellainen asia, jotka kasvaa läpi elämän. Joten tietysti papoilla on sellaiset tällaiset korvat. Meitsi on hemokusessa. Sellaiset jättiläiskorvat. Niin mulla on varaa vielä niinku kasvaa nää, ettei haittaa vaikka ne on vähän isommat. Äi on taktikoidusti jättänyt kasvuvaraa. Kyllä, mä oon jättänyt kasvuvaraa mun korviin. Ja sit nenä on kans semmonen, mitä moni leikkaa nykyään, joka on kans silleen, kun olisi kuviteltu kuin vaara. Tai niinku, no helposti voi mennä mönkään. Mut, joo, kyllä. Eihän Michael Jacksonilkään, sillä oli vaan sijaraimet.
Niin, joo, kyllä se siis, niin, nimenomaan. Noi on vaikeita juttuja, kaikki haluaa korjaa jotain itsessään ja tehdä jotain itsessään nykyään, kun se on paljon helpommin mahdollista kuin ennen, niin tota... Se ymmärrän, että on niitä ulkonäköpaineita. Paras, mitä sä voit tehdä, on treenaa, syö hyvin, voi hyvin, niin se kyllä näkyy. Joo, ja sit huomaa kanssa, että jengillä on tosi iso epävarmuus niitä pituudesta, niin kuin deittailukulttuurissa. Mm-hmm. Että tuolla on TikTokkeja, missä niin kuin jengi, tiedät, se on vaan silleen, että jos sä oot alle 190, älä edes kato mun päin. Älä edes kato mun, niin. No, niin. Se on. Sitten siellä on kommenteissa, että short kings, where you at? Jengi vaan laittaa pääkallua ja mä etsin niin, ja kaikkea. Niin. No, mutta se on oikeasti aika brutaalia silleen. On. Joku on jotain asioita on semmosia, millä sä et voi tehdä mitään. Mutta isin pituus, niin nykyään kai ne jossain Kiinassa jopa pystyy venyttää sua ja pidentää sua. Venyttää sua. Jotain silleen, että ne leikkaa jonkun luu poikki ja ettää sinne väliin jotain. Ja, siis, mä en ole ihan varma, mutta joku voi kirjoittaa. Mun mielestä siellä on ihan saatu kyllä monia senttejä pituut lisää. Ai ja me lähdetään Kiinaan. Niin, olisiko se? Venytettäväksi. Minkä pituinen sä olisit ollut? 180 riittää meitselle. Mä vähän suolainen 107. Mutta se olisi hauska, jos mä ottaisin vaikka, mä olisin vaikka 20 haluaisin. Niin sit mulle pitäisi ottaa joku 30 senttiä tai jotain. Eikö se ole mitään, mistä sitä voi ottaa? Niin, jos mulla tulee 30 senttiä vaikka lisää jalkoihin, joo, niin mulla on 30 senttiä pidemmät jalat, mutta mun torso on silti niinku sama, niin tuleeko musta sitten semmonen pääjalkainen? Että mulla on vaan jalat ja sit pää. Mutta ei tässä mitataa käsistä, että se on 30 senttiä käsiä. Ja mitä sä oot niinku näin? Ai niin, joo, sekin on. Että sulla on vaan hemopitkät kädet. Niin, se on itseasiassa aika hauska. Se on siellä ei oo. Todella olen, mutta joo, nykyään ulkonäköpaineet on semmosia, ja tota... Nykyään kaikkea voi käydä muokkaa ja tekee ja ehkä ihan kaikkea ei kannata mennä edes tekemään. Et mä en sano tohon mitään, että ihmiset tehkö omalle vartalolleen mitä ne haluaa. Mut älkää ehkä tehkö hetken mielijohteesta peruuttamattomia niin, päätöksiä. Joo, ehkä semmosia joo. Et, elämää vielä kuitenkin teilläkin on täällä ja meilläkin toivottavasti vielä mahdollisimman pitkään sen kai joutuu sit elää, niin kannattaa miettiä mitä tekee. Ja onko ne semmosia asioita? Vaan yskii tää. Jep, et onko ne semmosia asioita, mille ei voi tehdä mitään vaikka niinku ilman jotain leikkauksia tai liimauksia tai täyttöjä tai tyhjennyksiä. Et siinä teille mietittävää sitten. Ulkonäköpaineista. Mutta mistä ei puhuta tarpeeksi? Kondomin väärin käytöstä. Mitä sä voit käyttää kondomia väärin? No jos sä puhalat niistä ilmapalloja. Niin, tai lyöt sen sun päähän tälleen tai... Tai jos sä vaan venyttelet sitä ihan huvikseen. Venyttelet tai vesi ilmapalloin tai... Tai teet joku pränkä sun kaverin näppuun, niin. Pistät reijan siihen tai... Jotain tällaista. Kondomia nyt en tiedä väärinkäytöstä, en tiedä. Jos väärinkäyttö on sitä, että sitä ei käytetä, niin se luokitelkoon väärinkäytöksi. Miten? Mulle tulee väärinkäytöstä mieleen, että sä pistät sen vahingossa väärinpäin. Niin sit se ei mene, niin se ei rullaannu. Niin sit sä vedät sen ihan väkisin, että se muna menee niin kuin näin. Niin, ja sit sä vedät kuminauhaa se kiinni. Kirjoit. Ja sit sä oot ihan ready to go. Sit se on tällä joku kikki lisää. Sen aikaa mitä se on. sen verran voi sanoa, että kondomia kannattaa käyttää. Koska se hyvältä näyttää. Kyllä. Ja niitä saa kaikkia eri makuja, niin kuin ollaan puhuttu ja kaikkea. Ja ollaan testattu. Ja mikä on äijälle? Mansikka. Ja sit se, ettei tota... Mun on se... uusi ice cream, joka tuli taas vähän aikaa. Natsa, sitä on kiva nuoliskella ja imeskellä. Joka päivä. Ihan muuten vaan ostaa se. Äijä vaan laittaa oikein se kaukosäätimeen. Omaa munaa. Niin. Yrittää taittaa itse kasaan. Joka tapauksessa niin kondomia muutenkin, niin kun ihmiset kantaa niitä kaiken maailman papilomaa ja... Viidakkokuumetta. Niin ja mitä muuta viruksia, joilla 70% on ja mitkä ei vaan niinku... ne vaan lähde. Niin lähde kukkiin, paitsi sitten jollain toisella, kun ne yhdistää niiden voimansa. Niin joo, kyllä kortsua kannattaa käyttää. Et sit voi tulla paljon semmosia asioita, mitkä sitten kaduttaa jälkeenpäin aika paljon. Käyttäkää kondomia, vaikka tietysti jos pitkässä parisuhteessa oletan, että voitte luottaa teidän kumppaniin. Joo veli, sä voit luottaa muuhun. Sä voit luottaa muuhun, niin ei siinä sit mitään. Mutta näissä nopeissa drive-ineissa, in and out, niin käyttäkää kondomi. Mä sain helvetin hyvän bisnesidean. Mikäs se on? Miehen puolikkaat kondomi ja eri makui. Olisiko se hyvä? Mitähän se saisi otettua haltuun? Aletaan itse vaan tekemään niitä. Onko se näin? Mistä niitä on? Vesi-ilmapalloista. Niin.
Sitten lyödään miehen puolikkaat logo. Sitten se voi olla. Mahtuuko se siihen? Makuina. No, mahtuu pelkkää M-kirjaa. Puolikas M-kirjaa. Ei sellaista. Ei vittu. Mut joo, käyttäkää siis kondoomia. Käyttäkää kondoomia. Mistä ei puhuta tarpeeksi on täällä puheenaiheena. Ja kondoomin väärinkäytöstä päästäänkin seksuaaliseen väkivaltaan. Seksuaalista väkivaltaa mä en oo ikinä itse kokenut, enkä mun lähipiirissäkään ei ole, mutta ilmeisesti sellaista tapahtuu paljon ja varmaan on äijiä, jotka seksuaalisesti, jopa ehkä naisia, jotka käyttää seksuaalisesti hyväksi miehiä. Niin ja sit semmonen aika seksuaalinen ahdistelu, niin jengi ei välttämättä niinku tiedä, missä se raja tietysti menee. Niin, jotain voi ahdistaa se, että jos vaik... smäkkäät pyllylle jos joka päivä. Jos smäkkäät pyllylle jossain niin. Klubilla jotain. Niin joo, joo, niin mä luulen, että puhutaan vaikka omasta kumppanista. Aa, niin, niin. No joo. Mut joo, jos on jotain randomia, niin että se mitään randomia tyyppiä, jota sä tunnen, voi vaan mennä paiskaa pyllylle tai naisena tarraamaan gigulista kiinni. Gigulsista kiinni. Mikä on sää reaktio, se kun aina vaan tulisi ottaa kiinni yhtäkkiä? Sanoin, olis kaihan, että älä. Mä oisin silleen, on se sonni. Olis se tälleen näin. Mä oisin, että sä äijä. Tänne, sä oot yks meistä. Otappa ne housut. Älä nyt vielä hei, täällä on ihmisiä. Tanssitaanko ensin vai saanko luvan? Ei kun saanko luvan vai tanssitaanko ensin? Tai... Ei. Mut ei, joo, ei, seksuaalinen violenssi on kyllä. Oot, onko sulla kokemusta? Ei oo kokemusta. Sua ei oo piästy. Tai jotain muuta. Piästy, onko se on seksuaalisesti käytetty hyväksi? En koe, että ois. Niin, et joku on vaan tyydyttänyt sen omat tarpeet sun kautta. No siis... Ehkä se on sit semmoista molemmin puolista. Se on molemmin puolista. Kerran mä oon herännyt siihen, kun mun yksi kumppani käsi oli mun palleis. Älä. Joo. Mut ei mua haitannut, mä herännyt silleen. Äätä, mitäs teet? Mä vaan tälleen jii. Olit silleen, siis olit silleen no, jii. Miltäs maistuu? Mä oon tälleen näin. mut en mä sano, että mua on seksuaalisesti piästy. Toi oli kiva, toi oli semmonen kiva seksuaalinen herääminen. Eli joo, tykkäsitte siitä, että aamulla joku? Kyllä mä tykkäsin. Eli voit suositella? Joo, mut siis silleen, että sitten on rajat selvä. Niin, ja tietää, että toinen on käynyt ehkä pesulla. Niin, ja ei varmaan silleen, että sä sut... Tinder-datin kanssa vaikka nukut ja sitten yhtäkkiä kädet vaan menee sinne, niin se voi olla vähän. Ja sitten kysyt silleen hiljaa, nukut sä? Nukut sä? Klassi. Anyway, se siitä seksuaalista väkivallasta. Nukut sä, oh my god. Harrastakaa seksiä ilman väkivaltaa. Ei, nukut. Okei, sun nukut. Alright, ja nyt me päästään ehkä tämän videon ja tämän aiheen isoimpaan asiaan, joka joka kevät... Tulee suuri kysymys myöskin niinku renkaiden vaihtajille, että kitkat vai nastat ja niin edelleen. Paitsi se ei keväisin, sehän tulee talvisin. Nyt hän vaihtaa kevätrenkaat. Eikä se liittynyt tähän yhtään mitenkään, mutta koirien paskojen kerääminen. Koirien paskojen kerääminen. Voi vittu. Mikään ei ärsytä niin paljon, kun sä tuut aamulla. Sulla on sun hienot valkoiset uudet kengät ostettu Lidlistä. Sä tuut sieltä, tuut ihan niinku valmiina valottaa maailmaa. Ja sit sä astut. Sit kuluu. Joo, semmonen. Silleen, että se tulee sieltä pursuu sieltä kenkien sivuistakin sieltä. Että sä saat sen koko sun kengän jälkeä siihen. Sä tunsit, että nyt se oli siinä. Joo, mä en voi ymmärtää ihmisiä, jotka niinku paskattaa niitä koiraa vaikka keskellä kävelytietä. Siis muutama päivä sitten oli kävellä toimistolle, tai niinku lähes toimistolta. Ja yksi nainen vaan puhui puhelimessa ihan vaan. Ja paskatti koiraa niinku keskellä vittu tietä. Ja... Niin kun mä pysähdyin ja mä vaan jäin seisoo siihen. Ja sit tää nainen oli vähän silleen, se koira, tuu nyt tänne näin. Niin se jää se hemo vitun, tiiätsä se köntsä. Joo, ja mä tuun seuraava päivä niinku backiin. Mm. Ja se paska oli vieläkin siinä. Se ei ollut hakenut sitä. Ei. Mitä vittu, ettäs kehtaa. Vielä tää stadis. Ei mun mielestä se on vitu, siis niinku, se on epäreilua muit kohtaan. Se, että niinku, älä hommaa koiraa, jos et sä kerää se paskoja. Etä, niin. Maailma on mikään paskasanko, tai ne, ja ei silleen, niin kuin, että se on varmaan semmoinen ihminen, joka itse pyyhi tai pese. Mun se varmaan jättää itsekin pönttöä paskoja. Nyt sheimataan näitä koiraamista. Jos sä et pyyhi sun koiran paskoja, pyyhi. Tai kerää tai syö niitä. Vähintään. Niin. Sä et varmaan pyyhi sun omaa persettä. Sä et ansaitse omaa vessaa. Sä et ansaitse omaa persettä. Sunkin pitäisi paskoa pihalla. Vähintään. Joo, ja sit kerää, katsoa kaikkia samalla.
ohikävelijöitä, samoin kuin se paskut. Mutta kerrotkaa ne pastat, ja kauas on, kauas on tullut siitä, kauas ollaan tultu siitä ajasta, että mä en tiedä, milloin toi tuli vähän niin kuin pakolliseksi toi, onko se sakko uhalla, sun pitää kerää paskat? Tiedätkö, mitä kanssa koiraulkoiluttaja tekee? No. Jotkut. Ne on alkanut nyt systemaattisesti hämäämään ihmisiä. Joo. Eli kun joku kävelee ohi ja se koira vääntää, jos se tortun, ne alkaa ottaa sitä pussia näin. Niin kattoo se, aah okei, okay, sitten kun sä oot kävellyt ohi, ne tekee näin. Suckers! Ja ne vaan jatkaa matkaa. Niin, you ain't fooling no one, et tiiätkö? Ne ottaa sen, että ne kattoo, että aah okei, okay, hyvä se kerään. Ei, ei jäädä enää kattoo sitä, kun se varmaan kerää. Se on vähän sama asia, että sä oot jollekin, että me ei pesee sun kädet. Okei, sitten meidät vaan laittaa hanapaa. Joo, niin miksi sä vaan pese niitä sit, jos sä otat sen pussin, niin miksi sä vaan kerää sit niitä paskoja? Niin. Just miks niin, sä oot vaan silleen, god damn. Sä teet itelles vaan paskaa, että et vähän niinku lapsikin, että sit silleen, onks mun pakko pestä hampaa? No älä sit pesä niitä, venää, että ne tippuu suusta. Yeah. Että tota, kerää se paska sieltä, jos sun koira paskoo. Jos, niin kerätkää ne paskat, koska ne ärsyttää. Mä rakastan koiria, ja en mä tiedä, mua se alkaa ärsyttää. Eiks mä sanonut tässä äsken siis, niin. Te muistatte varmaan aina, että niin kauan kuin te muistatte, niin ne kakat on pitänyt kerää pussiin. Joo. Niin kuin mä muistan, että on elänyt jopa semmoista aikaa, että näin ei ollut. Joo, ja siis sit ehkä niinku... Et nyt se tuntuu oudolta, mustakin. Mäkin on jo siinä, että et yhteiskunta siinä vasta, jos mä näen, että joku paskattaa sen koiraa ja lähtee vaan menee, niin mä pidän sitä outona. Et se jokainen koiran ulkoiluttaja, joka jättää ne paskat keräämättä, niin mä toivon, että ne astuu paskaan. Joo, ite. Monta kertaa. Ja siihen oman koiran paskaa vielä. Jep. Nyt oppii se. Mut joo, eli jos teillä on koira ja te kakatatte, ellette asu jossain ihan landeilla metäs, niin ihan sama sit. Mut täälläkin tää niinku kaupunkialue, niin on se kyllä kauhea, jos jossain asfaltilla vaan hirveä köntsä. Joo, ja ei ollut tarkoitus suuttua tossa noin paljon, mut fuck nää tyypit. En mä nyt, niin, rehellisesti, te ootte ihan vitun perseestä. En mä oikeesti, ei mua kiinnosta yhtään. Mut, ei mua kiinnosta. Mut periaatteessa. Alright, asioita mistä ei puhuta tarpeeksi, päihteiden käytön ihannoinnista. Ja nythän TikTokissa on tää trendi. Niin, lisää. Tää, että otan vain yhden. Aa, joo. Niin, mä oon nähnyt niitä, että on joko mennään yhdelle. Sitten seuraava slide, niin sä oot jossain vessassa oksentaa tai jotain. Tälleen. Joo, tälleen. Joo. Tai sit on tullut just tää, että tää vastakohta, että mennään yhdille ja sit seuraava kuva. Päivä 4534 ilman krapulaa, tuntuu hiton hyvältä. Eikö me sanottu tää sanasta sanaa meidän viime jaksossa? Me sanottiin tää täysin sanasta sanaa meidän viime oikeesti jaksossa. Oikeesti? Ihan täysin. Miten voi mennä, vaikka me ollaan jakso kuvattu viikko sit ja silti mä niinku nyt. Siis... Tiedätkö mikä tää? Mulla tuli hemo deja vu, mä oon silleen, et... Tää on deja vu. Mäkin mietin, et... Jengi luulee, et meidät on ohjelmoitu. Sanoo vaan tietty juttu. Noin. Siis toi oli täysin sanasta sanaa. Siis mä en muista, oh my god, miten me edes onnistuttiin. Toi on ihan kova kyllä. Mä en muista, puhuttiinko me tosta niinku videossa vai silloin, kun kamerat ei käynyt. Mutta ilmeisesti me oltiin puhuttu samaan aikaan siinä. Okei, okay, ei se mitään. Deja vu. Miten toi, mä oon ihan blown away tosta. Joo, mä sanon, mä oon ihan blown away. Vai sano vielä ton päivän 4000 jotain. Niin, niin se oli päivä 4000 jotain. Anyway, päihteissä ei oo mitään. Mä en jaksa heittää tyttälle oikeesti, päihteissä ei oo mitään. Mä ymmärrän se idea se takana, että vedetään kännit. Ja on se välillä kiva vetää kännit. No. Välillä vähän rentoutuu niin sanotaan. Välillä ottaa vähän jilliä, vähän vetää sitä buusia. Vähän nollaamassa. Vähän nollaamassa, että me ollaan et taas. Jaksaa taas jatkaa sitä omaa merkityksellistä elämäänsä. Jep. Mutta Niin. Joo, oliko sulle jotain ihmeellistä siitä trendistä sanottavaa? Hei, ei mulle. Se tuli viime jaksossa. Joo, se on käyty läpi. Tai jaksos, mikä tulee seuraavaksi. Ja hienoa kaikille oikeesti, mun mielestä me voidaan antaa hienoa myös... Hienoa kaikille, jotka käyttää päihteitä. Joo, ja annetaan pienet aplodit kaikille, koska ne kuitenkin haluu sitä. Eli kaikki päihteettömät ihmiset, että miten hienosti on mennyt, niin annetaan nyt. Kiitos. Hyvä te. Hyvä te. Ja kiitos, että jaksatte inspiroida muita ihmisiä myös. Jep. Olla päihteettömiä. Ei, mutta joo, päihteettömyys. Mä voin sanoa tätä ilman, että mä kuulostan opettaa, että päihteettömyys on cool. Mä muistan olla harrastamassa seksiä ennen kuin menet naimisiin. Ei sulla ole mikään kiire siihen. Loistavia ohjeita, aivan mahtavia. Mennäänpä mitään, sitten, puhutaan jotain muusta kuin ihanoinnista ja näistä. Niin mistä pitäisi puhua enemmän? Miten pitää valmistautua, kun muuttaa omilleen? Se on aina semmoinen asia.
joka meillä jokaisella lähtökohtaisesti ennemmin tai myöhemmin on jossain vaiheessa elämässä. Ei kaikilla. Ei kaikilla, niin, niin on se mahdollista, että lentää niin sanotusti pesästä pois ja lähtee sinne omaan pikku rakentamaan sitä omaa pikku linnunpönttää sinne ja aloittaa sillä, että sulla on vaan se patja siellä lattialla ja puhelimen laturi, missä sä makaat. Ja sit se roomakin lähtee pikkuhiljaa, patja ja tyyny kerrallaan, sohva, jossain vaiheessa tulee ehkä pöytä, mutta ei vielä tuoleja. Ja sä lähdet rakentamaan sitä sun omaa imperiumiin, niin joo, aina ei tule vastauksia kaikkeen. Kaikki ei saa vanhemmilta vaikka kaikki huonekalut valmiiksi ja vaikka sen ensimmäisen vuokravakuuden maksettua ja että asiat niin hyvin, niin kyllä, kyllä, semmoiseen elämään valmistautumista. Siitä voisi kyllä. Tai mietit asiaa tällä, että 18 vuotta, oletetaan nyt niin kauan, 18 vuotta sä asut sun porukoilla, sulle tuodaan ruuat sun naama eteen. Sut pestään. Sä maksat laskun laskua. Sut syötetään. Sun huone ehkä siivotaan. Luultavasti joo. Sun perse ehkä pyyhitään. Sut viedään harrastuksiin. Ja sit joku kaunis päivä, kun sä heräät ja oot menossa pleikkarille, niin sun vanhemmat sanoo, että sun pitää muuttaa pois. Et sun pitää lähteä omille. Et se pleikka on vaan muuttolaatikos. Ja sit siellä näkyy pakuovelle, auto on siellä. Pakukympillä. Pakukympillä on siellä talon edessä odottamassa, että sä viet ne sun kaikki hiimänit ja muut lelut sinne autoon ja muuta omilles. Tuo on vähän niin kuin luonnossa, että oot linnun poikana siellä pesässä ja joku päivä sä heräät, sun mutsi vaan potkaisee sut alas, että et lennä. Et koko alkuelämä lennä, poika. Sun suuhun on oksennettu ja sua on ruokittu ja sit jossain vaiheessa kukaan enää oksennakaan sun suuhun ja sun pitää lentää itse sun omilla pienillä siivillä. Oikeasti varmaan isoin stressin aihe omilleen muuttamisessa on niin kuin rahan hallinta, se mihin sä käytät rahaa. Se, ja sit se, kun sä ihmettelet, kun sä menet jääkaapille, niin siellä ei oo mitään. Ei oo valmista lasagnea. Ei oo. Ei oo. Kuka ei tuu sanoo hyvää yötä. Siis ei oo näitä juttuja. Ei just, jota sä oot pitänyt ehkä ihan perusjuttuun, että ne kuuluu jokaiseen elämään. Joo, kelaa kun jos sä et oo oppinut niinku rahasta, sä et niinku oppinut yhtään mitään. Sä oot vaan aina rahaa tullut, sä oot mennyt karkkiin tai makukondoomeihin tai esimerkiksi ihan sama, mitä MP+-jäsenyys. MP+-jäsenyyteen varsinkin. Mm. Niin. Ei se ole helppoa. Sit sulle ollaan, että okei, sulla pitää jäädä vuokrailkeen rahaa laskuihin, ruokaan. Sä varmaan haluat jotain uusia vaatteetkin. Kyllä, joskus. Jos sä haluat saada niinku... Sä haluat käydä varmaan sun kavereiden kanssa. Jos sä haluat saada social pointsei sun ystäväpiiriltä. Niin, sosiaalisia pojoja, jos sulla on ne uudet Jordanit jalassa. Jorkut. Jorkut in the shit feed. Jos sulla on hullut jorkut ja haluat, että kaikki sun kenkiä ihailevat saa orkut. Niin Kyllä, pitää tehdä juttuja ja pitää tehdä, rakentaa se oma pieni pesä. Mä näin semmoset TikTokin, missä oli pistä sormi alas yksin asuva mies -edition. Joo. Ja siellä oli... sulla on liian iso sohva sun kämppää. Joo. Sulla on pieni TV-taso ja liian iso telkkari siihen. Joo. Sulla ei ole yhtäkään taulua seinällä. Joo. Sulla on 2 väsynyt huonekasvia, mitkä on tekokasveja. Joo. Venäas, sit siinä oli joku. Sit sulla on iso jenkkisänky, joka vie 90% sun makkarista. Joo, silleen, että niin reunoilla on vaan tämän verran. Joo, silleen, että se on ahtaa. Niin, silleen, että avat oven, niin sä voit vaan kaatua sen. Niin mulla oli kaikki sormet alas. Oli vaan. Mut mä olin proud. Joo, ei mitään, toi on hyvä. Ja pitäähän elämässä, muistakaa olla asioista ylpeitä, jos joku muu ei oo teidän asioista ylpeä, niin olkaa ite. Joo, jos mun mutsi tulee aina käymään, että sun parvekkeellekin sais nyt kesäksi, niin... Tähän saisi tämän pöydän ja tähän niin, saisi tähän... Vähän ihan... joku kukka roikkumaan niin, sieltä. Niin, tonne noin. Mulla on mun vessas, niin mulla on siinä lavuori päällä 2 semmoista tekokasvia ja sit se peilikaapin päällä. Mm. 2 semmoista isompaa tekokasvia. Ai vitsi. Ai onkin niinku oikee tekokasvi. Siin mulla on... Onks sun sähkögrilli siinä? Sähkögrilli joo, tietenkin. Siin mulla on 10-in-1 saippua, hampaittenpesu. Ai siinä on kaikki samassa. Hampaittenpesu. Vartalorasva. Jos ovi narisee. Niin, vartalorasva. Vartalorasva. Pallivaha. Pleikkari. Sä voit pelaa siinä. Sä et oikeastaan... Ai niin sen takia mä ihmettelin, miksi sulla oli sulla on toi purkki tuo pöydään. Okei, sä käytät sitä ihan kaikkea. Kaikkea. Okei. Naisten karkotin. Eli se on se... Naisten saaja samaan aikaan. Se on se, kun sä laitat ranskalaisiin, niin sä laitat saa sen pieni. Ja mä laitan sitä 10-in-1 tälle. Lörösiä. Jos mä teen ruokaa. Okei, kova. Eli semmonen on keksitty. Se mulla on aksetoi. Kroppasaippua, millä pesää. Joo, se on se, missä on naisia kuulemma.
Ainakin sen mainoksen mukaan. Ja tota, mulla on kaikki mitä mies tarvii. Ja paitsi nainen. Ei mies tarvitse naista. Ei mies, annatko sä naisen? Päättää mitä sinä syöt. Toivottavasti saitte jotain tuosta, mitä valmistautuu muuttaa omilleen. Ten in one, siinä on kaikki messissä. Siinä on kaikki. Siinä on vuokravakuus kautta. Saa kaupasta. Tästä me vähän puhuttiin, mistä pääsit puhua enemmän, mutta se, että kaikille ei ole varaa koko ajan juhlia yms. Eli, ja mitä tässä, niin kuin, kaikille ei ole syytäkään välttämättä niin, koko ajan juhlia. Nimenomaan, tuo oli hyvin sanottu, että ei ole aina, on aina syy juhlia. On toki jo elämää voi elämä juhlia. On juhlaa. Elämä on pelkkää juhlaa. No ei, se ei ole pelkkää juhlaa, se on myös välillä vähän surkeatakin. Mutta voi olla surkeat juhlaa. Joo, ja se kuuluu elämään. Kaikki mitä tulee, niin elämässä vastoinkäymisetkin, niin ottakaa ne vastaan. Että niitä ei pysty olla vastaanottamatta. Mutta kaikilla ei ole varaa käydä kukaan bilettää. Jotkut haluaa tehdä jotain muutakin ehkä elämässä kuin vaan bilettää. Ja sit miettii vanhempana, että voi hitsi, mä vaan biletin. Ja nyt, mitäs mä nyt teen? On kohta maapäällä yhtäkään ihmistä, joka on, että voi vittu, kun mä vaan biletin mun koko elämä. No ei kyllä välttämättä. Ei kyllä välttämättä. Tai siis ei, mutta mä aloin vaan miettiä. Jos sä oot semmonen ihminen, on varmasti ihmisiä. Vittu, kun mä vedin sitä kokainiin 10 niin. Seuralaisen kanssa. Se on varmaan siitä, mitä sä haluut sun elämässä. Et se on se iso juttu. Mitä sä odotat? Mitä sä haluut saavuttaa sun elämässä? Jos sä haluut saavuttaa, että se tulee maailman kaikkien näköjen kovin tamppaaja ja bilettäjä. Ja joka päivä, että sut tunnetaan siitä, että tää äijä juhli joka viikolla. Tää äijä vetää pisimmät lainit. Pisimmät lainit. Tää äijä väsää älyämpäri mist vaan. Tää äijä ei tota ämpäri. Tää äijä ei huku ämpäri. Kelokku hukkuis älyämpäri. Se olisi muuten oikein. Älyit sä? Aika. Toivottavasti ette äly. Ette kyllä. Äly. Älkää älytkö. Alright. Mistä pitäisi puhua enemmän, niin siitä kuinka vaikeeta on oikeesti joskus välillä käydä koulussa. Ja kyllä kaikki paineet, huonot ja hyvät maineet, kouluaineet. Tuo oli muuten, nyt sä haluat vetää niin tota rimmiä, et huhhuh. Joo, ei aina kiinnosta, mutta se onkin tässä elämässä se juju, että se kannattaa oppia mahdollisimman aikaisin, että joskus joutuu tekemään asioita, mistä ei välttämättä niin tykkää. Mikä oli sun kouluaikana sulle asia, mikä aiheutti ehkä eniten niin kuin stressiä? Kouluaika. Ajattelin. No kun mä olin vähän semmonen, että mä oikein stressannut mitään, kun mä olin siellä 7 eilen. Sä menit sinne jo, Markus, Bart Simpson. Ei. Ehkä mulla oli eniten paineet siitä, nuorempana oli vaan siitä, että mua harmitti, kun mä en saanut niin hyviä numeroita. Niin ehkä niinku vanhemmille. Ehkä se, että oli taakka vanhemmille, niin se. Varmaan just se, joo. Et se on varmaan monella. Et se on niinku. Are you doctor yet? No, dad. No. Call me when you're a doctor. No, still vielä täällä. Niin tota, ei se, mutta tota, kyllä siellä koulussa kannattaa käydä, kyllä sieltäkin voi jopa jotain oppia. On ihmisiä, jotka sanoo, bisnesmiehiä, jotka sanoo, ettei koulussa opi mitään, ettei sitä tarvii mihinkään. Mutta koulussa on myös paljon hyviä asioita. Ja tota, koulu aivopesee ihmiset olemaan lampaita meidän yhteiskunnassa. Niin, sekin on yksi näkemys, että joo, kyllähän se nyt aletaan, jos mennään tarpeeksi kauan. Mihin sä tarvit matikkaa, kun sulla on miljoonia? Miljoonia, niinpä. Ja tota, ehkä jotkut asiat on vähän semmosia, että sä voit miettiä, että mihin mä tuun ikinä tarvitsee elämässä tätä, mutta ne varmaan kehittää sitä aivoa siellä, kun istutte ja laskette niitä matematiikan laskoja ja teette kaikkea, niin ei se nyt ihan hukkaakaan mene. Hei, mä otan vielä toisen perään. Tässä on hyvä. Elämän hyödyntämisestä kaikkeen, mistä saa uusia kokemuksia. Että ihmiset menis niiden mukavuusalueen ulkopuolelle. Ja toi on ihmiselle vaikein juttu. Että jos joku on tuttu ja turvallista, niin se on maailman vaikea asia. Mä ymmärrän, mutta jos sä oot tosi introvertti, niin tota, sä, siihenkin tyytyväisyyskin on vähän semmonen huume. Silleen, että sä voit olla tyytyväinen, mutta sä et ole välttämättä onnellinen. Ja se, että mä oon nyt semmonen, että mä oon kuitenkin vaikka uskois, niin mä oon aika ujo. Mutta mä oon myös semmonen ihmis, että mä oon hirveen tota, kiinnostunut ja utelias. Ja mä tykkään kyllä myös tehdä asioita, jotka mennään mun mukavuusalueen ulkopuolelle. Mä saan sit tosi paljon niinku voimaa. Ja jos mä oon tehnyt jotain, mikä ei ole mulle ihan perus, niin joo, kyllä mä oon sit ihan fiiliksissä.
Joo, mulla on sama juttu, ja mä olin joskus teini-ikäisen varsinkin, niin mulle se kynnys niin kuin kokeilla uusia asioita, se oli ihan helvetin paha. Mä olin tosi ujo, ja sit kun mä aloin tekemään YouTubea, tuli ensimmäiset tubekonit, niin mä muistan, että mä koitin viimeiseen niin kuin asti olla, että en mä mee. Ja mun mutsi oli, että meet nyt, mikä on pahin, mitä voi käydä, että et sä vittu kuole. Niinpä. Ja mä olin silleen, no joo. Ja mä tulin takaisin, niin mä olin ihan fiiliksissä. Oikeesti oli kaikki. Paras et kokemus. Arvaa, mitä kävi. Oikeesti oli hullua. Niin sen mä muistan jo, että et kun alkoi tekemään somea ja jengi alkoi tunnistaa, niin mulla ei käytännössä ollut muut vaihtoja. Mun oli pakko niin kun päästä sit kuoresta, mikä on hyvä juttu. On, se on hyvä. Kyllä on surullista, että eläkää teidän elämää. Tehkää niitä asioita, mistä te olette unelmoineet. Ottakaa se laulutunti, jos te olette miettinyt sitä. Tai menkää teatteriin tai näyttelee tai mitä tahansa. Tehkää jotain. Ei tarvi hautaa kaikki unelmia. Ja muistakaa se, että jos sä oot tosi ujo tai sosiaalisesti todella niin kuin ahdistunut, niin pahin vihollinen sulle oot sä. Että se ei ole kukaan muu, koska silleen niin kuin ihan sama mitä muut sanoo tai mitä muut kattoo tai mitä muut miettii, niin se on vaan kaikki siitäkin, mitä sä itse otat sen. Kyllä. Annat sä sen vaikuttaa. Kaikki elämässä on, että tapahtuu sulle, kun sulle tapahtuu pahakin juttu, niin se miten sä otat sen. Miten sä suhtaudut siihen juttuun. Teet sä siitä vielä pahemman 10-kertaisesti voivottelmalla ja ryöt jossain. Vai silleen, että shit happens, mennään vaan eteenpäin. Itellä oli joskus, että mitäköhän toi ajattelee ja miltäkään mä nyt näytän näin. Mutta niin loppujen lopuksi silleen, että kunhan mä oon itse tyytyväinen. Joo. Ja mä elättään sen mukaan, mitä joku musta ajattelee. Ei, ja mullakin oli joskus se, että mä mietin tosi paljon sitä, mitä muuta ajattelin. Mutta niin se katosi sitten ehkä eletyn elämän mukana. Pikkuhiljaa karsiutui pois. Että kyllä se teet kaikilta, jotka sitä liikaa vielä mietitte, niin sitten kun elämä tarpeeksi lyö ja tulee semmoinen fuck this shit, niin sitten ette enää välitä, mitä muut välittää tai mitä muut ajattelee. Te ette ole niin suurennuslasin alla, kun te luulette. Joo, me ei olla, ja kaikki ei ajattele meitä ehkä niin paljon, mitä me luulaa, että jotkut ajattelee meitä tai silleen. Se on muuten jänne juttu, että samalla kun sä ajattelet, että mitä toi ajattelee susta, niin se varmaan ajattelee, että mitä sä ajattelet siitä. Tai se ajattelee, että mitä se syö tänään illalla. Niin, tai esimerkiksi. Tai vitsi, sulla on kivat kengät. Niin. Tai vittu mikä hattu, vitu outo äijä. Miksi kävelee noin oudosti? Vittu mikä hattu, nyt rupes kyllä hatuttaa. Hatuttaa? Nyt rupes hatuttaa. Siinä on vanha old school, se oli, että jos ärsyttää, niin jotain hatuttaa. Mut joo, mennäänpä tästä viimeinen lopetusisku. Asioista, mistä pitäisi puhua enemmän. Ja toi oli tosi hyvä, mitä sä äsken sanoit, ja joku oli joskus äsken kirjoittanut. Mutta no tästäkin me jo kyllä puhuttiin sukupuolitaudesta, ehkä sen tärkeydestä. Seksuaalinen ahdistelu, huumeaddiktiot, no joo, pedofiilit. Kannabiksesta, luova huume, joka ei ole tappanut ketään. Kyllä, se on ilmeisesti minunkin tietoinen mukaan, kannabis ei ole vielä piikki tappanut ketään. Vähän laalaa. Se voi, ainut minkä se voi tappaa sun halun tehdä yhtään mitään. Mutta se on aika myös ihmiskohtainen, että se on selkeetä ihan sama missä tahansa huumeessa, jos sä vedät jotain ja poltat sitä joka päivä ja sulla ei ole mitään muuta kuin se. Sä et tee yhtään mitään muuta sun elämällä. Kun ihmisen pitää liikkua. Jos sä vaan makaat sohvaan, niin se ei ole pelkästään se, että sä makaat sohvalla vaan, niin se masentaa. Siihen lisät sen pilven, että se makaaminen olisi vähän hauskempaa. Niin jossain vaiheessa niin se tulee kyllä lyö takaisin. Joo, ja siitä on tehty myös niinku semmoinen tutkimus, että kannabis ei sovi välttämättä niin hyvin introverteillä kuin ekstroverteillä. Jos sä oot luonnostaan muutenkin niin kuin tosi sisäänpäin suuntautunut ja silleen tykkäät vetäytyä olla omissa oloissa, niin kun sä poltat pilveeseen päälle, niin sehän niin kuin korostaa sitä, minkälainen ihminen sä oot. Sä alat miettiä, että mitä sä mietit. Vähän niin kuin. Ja sit sä mietit, miksi sä mietit, mitä sä mietit. Joo, että se menee niin kuin ja sä oot suljetun. Kyllä, jossain vaiheessa. Niin. Mutta kannabis on kuitenkin melko lievä päihde kaikkeen muuhun, mitä täällä pyörii ja näin. Ja sitä voi käyttää myös hyödyksi sitä. Esimerkiksi monet artistit käyttää luovuudessaan, oli sitten musiikki tai taulujen maalaus tai mitä tahansa. Niin kuin mä oon aikaisemmin jo sanonut, esimerkiksi Seth Rogen on joka päivä koko ajan pilves. Joka päivä, koko ajan. Mutta joo, sparkkaa se sun saa ambaa ja kato vähän miehen puolikkaita.
mikä sen parempaa, vähän syöty tai hyvää, ei liikaa sokeria tietenkään, mutta toivottavasti joskus lainsäädännöt myös joskus täällä Suomessa muuttuu kannabiksen osalta, mutta Saksa laillisti, ja se on nyt, tuolta tulee seuraavaan varmaan joku Tanska, voisi kuvitella, tai siis näistä Norja, Ruotsi, Tanska, Suomi meiningeistä, Islanti, niin kyllä se on Tanska ensimmäisenä. Tanska? Koska siellähän löytyy jo ne Kristianstadit ja muut, jengi tietää kyllä, jotka tietää. Mut joo, tosiaan tässä jaksossa käytiin läpi teidän laittamia asioita, mistä ei ehkä puhutakaan niin paljon. Ja jos sun juttu ei päässyt tälle videolle, laita se kommentteihin. Me voidaan ehkä siellä kommenttikentässä sitten yhdessä pohtia, niin, että pitäisikö näistä asioista sitten puhua enemmän. Vai ei, ja siellä oli joku jopa laittanutkin näin jossain videossa oli viimeisimmistä. Ootte paskoi, niin oli se, että et en tiedä mihin näitä pitäisi laittaa, mutta, ja sitten se oli kirjoittanut sen jonkun tarinan. Laittakaa kommentteihin, antakaa 5 tähteä spottarissa, heitä tykkäys, tilaa kanava, muista heittää ilmoituskello päälle ja ota meidän MP Plus -jäsenyys haltuun. Damn! Hintaa sille on 3,99 kuukaudessa. Alta 4 euron. Mitä? Joten niinku, mitä sä odotat? Mitä sä venaat? Tartu diiliin nyt. Ennen kuin diili umpeutuu. Ei se tuu häviä. Ei se tuu häviä, se on loputtomasti. Me ei voida käyttää tota. Kiitos teille kaikille oikeesti, annatte tosi paljon voimaa meille, mulle ja Nikolle ja myös meidän Eetulle, meidän kuvaajalle. Eetu on nyt tosi voimissaan tuon. Te ette näe, mutta se pullistelee. Se on voimaantunut nyt. Se on tälleen. Se on voimaantunut ja tota. Eetu on tälleen. Niin. Kiitos siitä meidän matkasta. Tää on jo mones video mitä onkaan ja näitä tulee lisää ja tulee ehkä hommat vähän muuttumaan, mutta siitä sitten enemmän tulevaisuudessa. Nähdään tulevaisuudessa. Terveisin moi, moi. Menneisyyden Markus. Moi moi. Kiitos kaikille MP Plus -jäsenille. Tän jakson jäsenmainintoihin pääsi Juho Heinonen, J. Vekso, Ronaldinho Fan, Alex Lehtinen, Veeti Järvinen, Sakke ja Okke. Mitä? Tatu Vääräkangas ja Räiksä. Jos nimesi ei kuulunut tämän jakson lopussa, ei mitään hätää. Se saattaa kuulua seuraavassa jaksossa.